Arvoisat rouvat ja herrat, on ilo tervehtiä teitä ja kutsua tänne tämän tilaisuuden avajaisiin. Se on omistettu kahdelle suurmiehelle meidän naapurivaltioissa. Aleksei Kosygin ja Urho Kekkonen ovat jättäneet unohtumattoman jäljen meidän maittemme historiaan. Для Российского центра науки и культуры это большая честь проводить выставку, рассказывающую об Алексее Косыгине и Урхо Кекконене. Ja Venäjän tiede- ja kulttuurikeskukselle on suuri kunnia järjestää tällainen näyttely, joka kertoo Aleksei Kosyginista ja Urho Kekkosesta. И, конечно, важно отметить, что именно эти два замечательных человека в 1977 году открыли Российский центр науки и культуры. Ja myöskin on ilo kertoa teille, että nämä kaksi suurmiestä ovat vuonna 1977 avanneet tämän Venäjän tiede- ja kulttuurikeskuksen. Мы с удовольствием хотим вам продемонстрировать два коротких ролика из архивных материалов, показывающих, как происходило открытие Российского центра науки и культуры. Mielellämme esitämme teille kaksi pientä videota, jotka kertovat siitä, miten tapahtui tämän Venäjän kulttuurikeskuksen avajaiset. На торжественной церемонии присутствовали Алексей Николаевич Косыгин и Урхо Кекконен. Ja tämän vierailun aikana avattiin viimeisin Neuvostoliittoa esittelevä, nimenomaan sen nykypäivän kulttuuria ja tiedettä esittelevä keskus Helsingissä. Kulttuurikeskus on elokuva- ja luentosaleja, kirjastoja ja kieltenopiskeluja, näyttelyjä, enemmän mahdollisuuksia sekä tutkijoille että yleisölle perehtyä naapurimaamme kulttuuriin, saavutuksiin ja elämään. Viimeisenä vierailupäivänään Kosygin näki pääkaupunkia monesta kulmasta, ei vain auton ikkunasta. Большое спасибо. Последние слова, может быть, не совсем было слышно, но Алексей Николаевич Косыгин произносит: «Хороший дом, хороший». Желаем этому дому много успехов, и я с удовольствием хочу пригласить сейчас на сцену директора Российского центра науки и культуры в городе Хельсинки Петра Яхминева. Kiitoksia paljon teille ja ehkä ei hyvin kuulunut tämän videon viimeinen lause, jossa Aleksei Kosygin sanoi, että hyvä talo, erittäin hyvä talo, ja nyt minä kutsun tänne puhujaksi tämän talon Venäjän tiede- ja kulttuurikeskuksen uuden johtajan Петр Яхминевин. Спасибо. Hyvät ystävät, дорогие друзья, рад приветствовать вас на открытии выставки в Российском центре науки и культуры. Нам особенно приятно, что в далеком 1977 году этот центр открывали господин президент Урхо Калева Кекконен и председатель министров Советского Союза Алексей Николаевич Косыгин. Hyvät ystävät, olen iloinen tervehtimään teitä tämän näyttelyn avajaisissa Venäjän tiede- ja kulttuurikeskuksessa. Ja erittäin miellyttävä on, että joskus aikanaan 1977 meidän keskusta olivat avaamassa Урхо Кекконен ja Алексей Косыгин. Мы хотим рассказать о двух по-настоящему великих государственных деятелях 20 века, двух больших друзьях. Мы хотим рассказать вам
kahdesta suurmiehestä, jotka olivat todellakin 1900-luvun suuria poliitikkoja, suuria miehiä ja hyviä ystäviä. Их доверие и взаимоуважение способствовали укреплению духа добрососедства между нашими странами. Всей своей жизнью и многолетней дружбой они преподали миру серьезный урок, одним из плодов которого стало совещание в Хельсинки 1975 года. Ja heidän luottamus ja heidän kunnioitus toisiaan kohtaan edesauttoivat meidän naapurushengen luittamista meidän maittemme välillä ja koko omalla elämällään ja monivuotisella ystävyydellään. He antoivat hyvän esimerkin maailmalle ja heidän työnsä hedelmistä on muodostunut sitten kansainvälinen kokous Helsingissä vuonna 1975. Особенностью нынешней выставки является то, что она не только рассказывает об Алексее Косыгине и об Урхе Кекконене как о видных политиках, но и дает представление о каждом из них как о человеке. Это были энергичные, терпеливые, сдержанные и одновременно сердечные люди. Их многое сближало. Они всегда были на одной волне, общались друг к другу на «ты», нередко пели русские песни, любили природу. Я... Tämän näyttelyn erikoisuutena on se, että se ei kerro pelkästään Aleksei Kosyginista ja Urho Kekkosesta suurina poliitikkoina, mutta se antaa myöskin kuvan jokaisesta heistä ihmisenä. He olivat hyvin vilkkaita, hyvin paljon tarmoa täynnä olevia, kärsivällisiä ja pidättyväisiä ja samalla myöskin hyvin sydämellisiä ihmisiä. Heitä lähesti hyvin moni asia. He aina olivat niin kuin samalla aaltopituudella. Silloin kun he keskustelivat, niin he olivat sinut toistensa kanssa. Usein he lauloivat venäläisiä lauluja ja pitivät luonnosta. Они вместе ездили на Байкал, ловили рыбу в оландских шхерах. И даже когда им было за 60, они предприняли переход через Кавказский горный хребет. He yhdessä kävivät Байкал-järvellä, kalastivat siellä ja kalastivat myöskin Ahvenanmaalla. Ja silloin kun he olivat jo yli 60-vuotiaita, niin he ylittivät Kaukasuksen vuoret. Для меня уроженца Карелии период Кекконена-Косыгина ассоциируется с емким словом Костомукша. Именно Алексей Николаевич и Урхо Калева в 1978 году заложили первый камень современного комбината и чудесного нового города. Минулле, joka olen syntynyt Karjalassa, Kosyginin ja Kekkosen aika assosioituu hyvin yhteen tällaiseen hyvin mittavaan sanan kostamus. Nimenomaan Aleksei Nikolaevich ja Urho Kaleva Kekkonen vuonna 1978 olivat laskemassa peruskiveä nykyisen kostamuksen vuoriteollisuuskombinaatin perustuksiin ja myöskin uuden kaupungin perustuksiin. И сегодня Костомукша – это настоящая мельница Сампа на древней земле Калевалы. Это пример развития взаимовыгодного сотрудничества. Ja tänä päivänä Костомус on todellinen Sampo muinaisella Kalevalan maalla. Se on esimerkki, miten molemmin puolin hyödyllisesti voi kehittyä yhteistyö. И наша выставка – это не только воспоминание о прошлом. Ее содержание, на наш взгляд, это взгляд из настоящего в будущее. Эпоха Косыгина-Кекконена в истории наших отношений не закончилась. Ja meidän näyttelymme
ei ole pelkästään muistelua menneisyydestä, vaan sen sisältö on katse nykypäivästä tulevaisuuteen. Ja Kosiginin Kekkosen aikakausi historia, meidän suhteidemme historiassa vielä ei ole päättynyt. И эта эпоха имеет свое продолжение. Свою скромную лепту в развитие добрососедских, дружеских отношений готов нести и Российский центр науки и культуры в Хельсинки. Ja tämä aikakausi on jatkuva ja sillä on hyvin täysipitoinen, täysimittainen jatkuvuus ja oman panoksensa perinteiden ja yhteistyön kehittämiseen on valmis tuomaan Venäjän tiede- ja kulttuurikeskus Helsingissä. Благодарю вас за принятие приглашения участвовать в открытии выставки и желаю всем незабываемых и ярких впечатлений. Tervetuloa, hyvät ystävät. Minä kiitän teitä kaikkia, että otitte vastaan kutsun ja tulitte tämän näyttelyn avajaisiin ja minä toivotan teille erittäin mieleenpainuvia muistoja ja vaikutelmia tästä. Tervetuloa, hyvät ystävät. Kutsun tänne mikrofonin ääreen UKK-seuran puheenjohtajan Seppo Sarlundin. Suurlähetystön johto, herra ministerineuvos, herra kulttuurikeskuksen johtaja, hyvät naiset ja herrat. Уважаемые представители посольства, уважаемое руководство, уважаемый совет министра и уважаемое руководство Российского центра, уважаемые дамы и господа. Arvoisat Suomen ja Venäjän hyvien suhteiden ystävät. Уважаемые друзья хороших дружественных отношений Финляндии и России. Minä ensin oikaisen, että minä en ole puheenjohtaja, minä olen kunniajäsen, mutta puheenjohtajamme on täällä ministeri Kääriäinen. Я хочу немножко поправить, что я не председатель, а я почетный член. А председателем у нас является министр Кääriäinen. Mutta kun minulla on ollut enemmän elopainoa kuin hänelle, niin minun valitaan sen takia. Но поскольку во мне больше живого веса, чем в нем, то меня всегда выбирают на такие места, когда нужно произнести речь. Tämän näyttelyn avulla saamme oivallisen kuvan siitä, miten paljon kaksi aktiivista omaa isänmaataan palvelevaa valtiomiestä voi saada aikaan maittensa hyväksi. При помощи этой выставки мы можем видеть прекрасно то, каким образом два активных и любящих свою родину государственных деятеля могут достичь таких результатов. Vanha sananlasku, että hedelmistään puu tunnetaan, on sopiva yhteinen tunnus Urho Kekkosen ja Aleksei Kosyginin valokuvanäyttelylle. Старая поговорка или пословица, что дерево по плодам известно, очень вполне подходит для девиза выставки, посвященной Урху Кекконену и Алексею Косыгину. Suomen tasavallan entisen presidentin Urho Kekkosen perinneyhdistyksen UKK-seuran puolesta minulla on mieluisa tehtävä olla todistamassa tämän päivän näyttelyn avajaisia ja kiittää Venäjän tiede- ja kulttuurikeskusta esimerkillisestä naapurusyhteyden kunnioittamisesta toteuttamalla tämä näyttely. Мне, как представителю общества, которое хранит наследие бывшего президента Урхо Кекконена, общества УКК, от его имени очень приятно исполнять эту обязанность, присутствовать на открытии этой выставки и благодарить
Российский центр науки и культуры за прекрасные добрососедские отношения, за вклад и за развитие этих отношений, осуществляя эту выставку. Useimmat meistä ovat käyneet usein täällä ennenkin, mutta edellisen kerran UKK-seuran jäsenet olivat suurella, noin 70 henkin joukolla kulttuurikeskuksen vieraana 13 vuotta sitten keskuksen 30-vuotisen toiminnan merkeissä. Многие члены наши приходили сюда неоднократно и бывали здесь, но в предыдущий раз члены общества Урхо Кекконена в большом составе 70 человек были в этом центре науки и культуры 13 лет тому назад, когда исполнилось 30 лет со дня открытия этого центра. Я ilokseni totean, että kyllä täällä on vielä sitäkin joukkoa, joka täällä oli 13 vuotta sitten. И я к большой радости могу отметить, что и сегодня здесь еще присутствуют представители, которые были тогда в составе этой делегации. Mutta kehityksen voima osoittaa se, että uudet ja uudet sukupolvet tulevat aina toimintaan mukaan entisten väistyessä. Но сила прогресса, она показывает то, что все новые и новые поколения приходят на смену прежним поколениям, которые уступают им дорогу. Mieleemme nousevat monet menneiden vuosikymmenen tapahtumat, joissa vietiin maittemme poliittisia suhteita ja käytännön yhteistyöprojekteja eteenpäin. Suurin yksittäinen hanke oli Kostamuksen kaivoskaupungin rakentaminen Karjalan tasavaltaan. Вспоминаются многие события прошлых десятилетий, которые мы вместе проводили, и когда развивались наши политические отношения, и когда мы проводили различные совместные проекты по сотрудничеству. И один из самых крупных таких проектов был именно город Костомукша. Строительство этого горнодобывающего комбината и города Костомукша в республике Карелия. Elokuussa 54 vuotta sitten minä olin häämatkalla vaimoni kanssa Sotsissa. Samaan aikaan kaksi kalastavaa ja metsästävää valtiomiestä, Kasikin ja Kekkonen, olivat hieman etelämpänä Mustameren rannalla Pitsundassa lomailemassa yhdessä ensimmäistä kertaa. Välillä he tapasivat pääsihteeri Leonid Brežnevin. Ja meidän isännät välillä kertoivat meille, miten paljon siellä on kilometrejä tehty maastossa ja miten paljon on kalastettu. Ja se tietysti ilahdutti meitä kovasti. 54 года тому назад, в августе месяце, я был в свадебном путешествии со своей молодой женой тогда в Сочи. И в то же самое время там находились два рыбачащих и охотящихся государственных деятеля. Это были Косыгин и Кекконен, но они были немножко южнее нас, на берегу Черного моря, в Пицунде. И они первый раз проводили вместе совместный отпуск. Иногда они встречались с генеральным секретарем Леонидом Брежневым. И наши люди рассказывали, что они очень много разговаривали, проводили очень много вместе времени. Kerrotaan, että tuosta poliittisesta ajatushautomusta lähti liikkeelle Kostamuksen rakentaminen aikanaan. Говорят, что в свое время именно благодаря этому так называемому политическому инкубатору возник на свет город Костомукша, то есть идея о строительстве Костомукши.
Vuosien mittaan Suomen presidentti ja Venäjän pääministeri jatkoivat myös lomailua luonnossa. Parhaiten nämä molempien harrastukset tulivat esille ja myös kansan tietoisuuteen yhteisillä patikkaretkillä Kaukaasuksella. Президент Финляндии и премьер-министр России продолжали также проводить совместно отпуска. И эти совместные их увлечения, они лучше всего проявились, когда они провели совместный поход по Кавказу. Урхо Кекконен луонехти лähеisilleen lämpimmin sanoin Алексей Косигиния, joka virallisten neuvottelujen ohella viihtyi kalastamassa samoilemassa metsissä ja saunassa. Hyvin yhteisiä piirteitä suomalaisille ja venäläisille. Урхо Кекконен своим близким очень нахваливал Алексея Косыгина и говорил о нем теплые слова. И кроме официальных переговоров, они вместе с удовольствием рыбачили, бродили по лесам и парились в сауне. У них было очень много совместных черт, которые свойственны как финнам, так и русским. 7 vuotta sitten pysytimme Kasikinille ja Kekkoselle Patsaan Kostamuksen kulttuuritalon aukiolle. He istuvat siinä yhdessä pohdiskelemassa maailman menoa kannonpäällä. Alla on suomalainen punainen graniittijalusta. Se on tukeva yhteistyön pohja. 7 лет тому назад мы поставили памятник Косыгину и Кекконену перед домом культуры в городе Костомукше. На этом памятнике они вместе сидят и размышляют о мире, и сидят они на пеньке. А под ними находится пьедестал из красного финского гранита. Это очень хорошая основа для сотрудничества. Molempia osapuolia hyödyntävillä teoilla luotiin toisen maailmansodan jälkeen se luottamus, jonka varaan kansojemme suhteet rakentuvat. Urho Kekkoselle yhteistyön luominen oli ovien avaamista eri ilman suuntiin. Aleksei Kosygin oli neuvostoliiton korkeimman johdon jäsenenä avaamassa omia ja vastaamassa myönteisesti Suomen tasavallan politiikkaan. Suomesta tuli eurooppalainen rauhan ja yhteistyön sillanrakentaja, joka huipentui Euroopan turvallisuus- ja yhteistyökokouksessa. Делами, которые были полезны для обеих сторон, после Второй мировой войны было развитие доверия, которое строилось именно на основе народов наших стран. Для Урхо Кекконена строительство сотрудничества было открытием дверей в разных направлениях во все стороны света. Алексей Косыгин был членом Верховного Совета Советского Союза, и он открывал двери и позитивно отвечал на финляндскую политику. Финляндия стала строителем европейского мира и также строителем моста по сотрудничеству, кульминацией которого было совещание по безопасности и сотрудничеству в Европе. Nyt voimme kiitollisina muistella tämän näyttänyt äärellä valtiomiestekoja, jotka ovat luoneet meille vakaan pohjan myös tämän päivän ja tulevaisuuden yhteistyölle Suomen ja Venäjän kansojen välillä. Minä haluaisin pyytää tänne eteen Piotr Jahmenevia Pekka Lahdenkorva. Ja Pekka Lahdenkorva.
Тарпекс лайлимен. Также я приглашаю финских предпринимателей Кая Пананина и Артема Семенова. Ja suomalaiset yrittäjät Kai Paananen ja Artyom Semyonov. Мы очень благодарны нашим бизнесменам за подарки, которые они хотели бы вручить. Кай Пананен сам расскажет больше о подарке. Прошу, Кай. Ja olemme kiitollisia yrittäjille, jotka haluavat ojentaa lahjansa. Ja Kai Paananen itse kertoo siitä. Arvoisat kutsuvieraat, tässä on Michelle Verbon maalama taulu, ja tämä on itse asiassa 1960 tuolla Kajaanissa museossa. Sitä käytettiin 1962 presidentinvaaleissa, ja Michel Verbosta sen verran vielä, että hän oli syntynyt 1896 ja oli ehkä viimeinen Ilja Repinin oppilaista. Hän emigroitui myöhemmin Ranskaan ja sitten USAan ja kuoli niin kunnioitettavana iässä kuin 99-vuotiaana. Ja oikeastaan tuossa kun tuli paljon tuosta kostamuksesta, että tässä kaupallista työtä tullut tehtyä näiden maiden välillä 40 vuotta, edistänyt kauppaa, kulttuuria ja urheilua, niin voisin sanoa, että aina jäsenenä, että kaikki kunnia urholle ja koskaan ei ole liian paljon puhuttu tai kirjoitettu urhosta. Hän oli mies paikallaan silloin. Kiitos. Kiittää kaikkia meidän vieraitamme. Haluaisin kiittää kaikkia Venäjän tiede- ja kulttuurikeskuksen työntekijöitä tämän näyttelyn järjestämisessä. Ja haluaisin kaikkia teitä kutsua vastaanotolle, jonka järjestää puolestaan Venäjän suurlähetystö. Tervetuloa.